Ja projektit jatkuu. Tällä kertaa on vähän pienempää projektia ja näytetäänpäs mitä täällä on. Tämmöinen. Eli tarkoitus on tehdä nyt Volvoon pieni suppari. Aikaisemmin tehtiin tuohon olohuoneeseen aika massiivinen suppari, mutta nyt olisi tarkoitus vähän mennä pienemmällä linjalla. Ihan vaan sen takia, että Volvoon tarvii vähän niinku tilaa kaikille työromppeille sun muulle, kun niitä pitää välillä kuljettaa, niin ei sinne mahu isoa supparia. Kaikki tarratkin löytyy vielä. Ostin tämän torista, olisikohan ollut 50 € pyynti. Tämä on siis käyttämätön. Siinä mielessä hyvä. Eli tämän projektin ideana on nyt sitten pieni suppari pienellä budjetilla. Nyt on käytetty tähän se 50. Sitten pitää vielä se vahvistin, senkin mä aion tilata, tai siis ostaa torista käytettynä. Kotelon mä aion taas rakentaa itse. Kahtelin tuolla torissa oli näitä annetaan ilmoituksia. Kahtelin semmosia huonekaluja, sieltä löytyi sitten keittiöpöytää ja jakkaroita. Niin kävinpä sitten ne hakemassa. Piti siinä samassa ottaa myös ne jakkarat, vaikka se pöytä olisi pelkästään riittänyt, mutta ne nyt tuli siinä mukana, niin käytetään ne ehkä sitten toisessa projektissa, tai sitten mä hävitän vaan ne johonkin. Alunperinhän mun ei ollut tarkoitus Volvoa mitään suppareita eikä mitään asennella, että se on semmonen väliaikainen auto, mutta näköjään se nyt on ollut semmosen 2 vuotta tässä mulla, niin. Mutta sorrun nyt sitten siihenkin autoon asentamaan supparin, niin kuin edellisiinkin. Työmatkoille on kuitenkin kaivannut semmoista passon jyskettä ja pitää sitä ajella aika paljon. Ei muuta kuin vielä hankitaan vahvistia ja ruvetaan rakentamaan koteloa ja kaikkea semmoista. Sitten asentamaan ja että. Mä oon ihan innoissaan tästä projektista. Nyt sitä aletaankin olleen siellä vahvistimen noutopaikalla. Saapa nähdä minkälainen vahvisti sieltä tulee. Se suostui tuomaan sen kauempaa, kun se on töissä täällä lähettyvillä onneksi, niin helppo mun tässä napata se sitten. No niin, ja kaupat meillä syntyi. Tämmönen sieltä tuli. Pitkäs Ground Zeron vahvistin. Se on niinku 2-kanavainen, mutta sen pitäisi toimia myös ihan supparipäätteenä. Tämän takia mä ajattelinkin rakentaa mahdollisimman pienen supparin. Eihän tänne mahtuisi muuten mitään. Laitetaanpa tuo vahvistin tuonne oottelemaan. Sitten pitäisi leikata elementille reikä. Reijänhän saa keskelle, kun vetää tuohon keskelle ruksin. Kulmasta kulmaa. Saa ja sitten keskipiste. Noin, nyt siinä ruksi ja siihen reikä. Sitten otetaan joku tämmönen palikka. Rataan siihen reikä. Sitten mitataan vaan se reijän säde tuosta. Ja tehdään tohon toinen reikä. Tämä. Tuosta läpi. Ja laitetaan se tuonne reikään. Toinen terä. Ja laitetaan se tosta. Nyt voidaan tehdä meidän ympyrä tähän. Noin. Nyt meillä on täydellinen ympyrä täydellisesti keskellä. Niin ei muuta kuin nyt leikkaa kuviosahalla tuosta. Ihan hyvä tuli.
Kokeiltaanpa, meneekö tämä elementti tuohon, kun siitä reiästä tuli vähän liian suuri. Joo. Aivan hyvä. Vähän siellä on väljyyttä, mutta ei se haittaa, kun siitä tulee tiivis kuitenkin. Nämä puristimet on kyllä tosi käteviä. Tuo oli kyllä hyvä hankinta. Näissähän ei siis puristusvoimaa ole paljon, mutta auttaa niinku kasaamisessa ja kaikessa mallaamisessa tosi paljon. Näillä jytyillä sitten, näillä saa sen oikeasti puristettua sitten lujahan. Otin myös tämmösen yhden pienen söpön. En tiedä. Nyt sitä tuli hiottua jonkun verran ja löin sitä petsiä pintaan. Vähän myös lakkaa. Olisi voinut laittaa enemmänkin, mutta kyllä se tuo nyt menee. Seuraavaksi olisi tarkoitus laittaa tämmöstä huopaa siihen. Tää on jostain mun muinaisesta suppariprojektista jäänyt. Sopii oikein hyvin tuohon. Vieläkin sitä jäi. Noin. No niin. Se olikin tosi helppo laittaa ja tuli jotenkin tosi hyvä. Ei ollut niin tarkka mitä tuo nahka leikataan, niin tää oli oikeinkin helppo asentaa. Liima toki vähän sotkii, mutta ajattelin sitten vetää tuolta pultilla ihan vaan läpi tuolta johdot sitten elementille ja vahvistimelle. Pikkusen jäi kyllä lyhyiksi nuo pultit, mutta kyllä sitä justiin sen saa tuohon mutterin kierrettyä. Eiköhän se nuilla mee.
Kyllä se siitä riittää, niin napataan se poikki. Kuoritaan tuosta. Suosittelen muuten tämmöisiä pihtejä. Ja nyt nämä pitäisi liittää tuohon. Mulla nyt ei taida olla muita liittimiä tähän kuin tämmöiset, miksi näitä sanotaan, tämmöisiä ihme reppuselkäliittimiä, mutta kyllä näilläkin varmasti saa tämä tuohon paljon. Joo, vedetään näillä. No, siihen nyt tuli jonkunlaiset liitokset ja sittenhän sen voisi laittaa sinne. Ai että. Sitten ollaan siinä vaiheessa, kun tökätään poralla vahingossa tuohon kartion reikä. Jos nyt ei kuitenkaan tehdä sitä. Ja tuota huopaa tähän terähän kiinni. Ja ruuvaillaan kiinni. Mä käyn vielä käsin nuo läpi. No niin. Semmonen pikkunen. Tämä se on näppärän kokoinen. Siinä se on nyt tuon toisen vieressä. On se pienen näköinen kyllä. Sitten olisi jännittävä osuus, eli testataan tätä, miltä se kuulostaa. Voisi olla vähän vaisun kuuloinen tämän jälkeen, mutta näkee nyt ainakin, että se toimii ja muutenkin. Hän odottaa nyt siinä. Tässä on semmonen pieni riski, että näillä asetuksilla tämä vahvisti antaisi nyt niinku 4 ohmin kuormaa, eli mikä tähän elementille tulee niin 1400 wattia jatkuvaa tehua. Ja mun mielestä tää oli 100 wattille määritetty tämä elementti, että se on niinku aika huono yhtälö, mutta koitetaan nyt tosi varovasti soittaa. Ihan vaan, että näkee, että se toimii. Kyllä se on vaan söpön näköinen. Tuon möhkylän vieressä. Vaihdetaan niitä asetuksia täältä. Lasketaan vähän täältä näitä. Laitetaan tämmönen alarajataajuuskin tänne, että se ei niinku ihan niitä matalimpia toista. Ihan varmuuden vuoksi. Kokeillaanpa nyt, mitä tapahtuu. Siis kyllä tää menisi ihan niinku tämmöisessä perusrumpujen paukkumisessa sun muissa, mutta ei se oikein niitä ihan matalimpia toista. Ja huomaa kyllä, että ne äänenpainevarat loppuu aika äkkiä sitten kuitenkin. Onhan tää kuitenkin niin iso tila tässä, että ei tämmönen pieni voi millään riittää. Kyllä mä uskon, että tää autossa toimii tosi hyvin, että pitääkö se mennä sitten kokeilemaan sinne autoonkin, että asennushommiin vaan. Tai pitää kyllä vielä sanoa, että on tuo yllättävän hyvä siis. No matalakin taajuudet kuulostaa siis yllättävän hyvältä, mutta ei se sitten heti kun vähän laittaa volaa, niin huomaa, että ei se niinku sitten enää jaksa puskia, mutta ei tuo niinku huono ole ollenkaan. Varmasti auto on niinku tosi hyvä, että ootan kyllä. Saapas nähdä. Nyt oltaisiin tultu tänne autolle ja siihen nakkasin supparin ja siinä olisi vahvistin. Eli sinne on vedetty jo valmiiksi maajohto ja virtajohto. Eli virtajohto tulee akulta peräkonttiin. Sitten pitää napata vaan tuolta muista kaiuttimista. Mä irrotinkin ne jo. Niitten kaiutin johot. Kun ne kuulostaa muutenkin ihan paskalta nuo kaiuttimet, niin mä ajattelin, että sama vaan irrottaa nuokin. Ja ottaa niistä se signaali noista johdoista. Ja nyt ihan vaan kylmästi vaan napataan
Nuo poikki. Sitten tein tommoset upeat liitännät tohon, niin saa jatkettua vähän tätä johtoa, niin se yltää. Kaiutin johot on laitettu maadotus, virta. Oli muuten jäätäviä jötkylöitä. Mulla oli vaan tämmöstä 35 millistä kaapelia, mikä nyt on vähän pikkusen yliampuva, mutta sain jotenkin mahtumaan vielä noihin liittimiin. Sitten mulla menee tommoset kötöstykset tuolta. Vedin tuommoista ylimääräistä johtoa. Eli vasemmalta ja oikealta takakaiuttimelta signaali tuonne taakse. Sinne ne on jotenkin nyt laitettu, niin ei muuta kuin virta tulemaan ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. No niin, viimeinkin sain sen nyt kuulumaan. Oli siinä pari ongelmaa. Sitten vaan pientä säätöä tästä ja ei muuta kuin kovaa soittoa. Ai että. Siihen ne olisi nyt asennettuna ja aika lailla valmiina. Vielä pitäisi kiinnittää ne jotenkin, ettei ne ei huilaisi siellä kun ajelee kovaa, niin sillä lailla ettei ne sinkoilisi mihin sattuu. Mä nyt asensin RCA-piuhoilla tuohon signaalinkin. Kun vaihoin sen mankan, niin sai nuo RCAt vedettyä. Ei tuo ihan mahdottomasti vie tilaakaan, että mahtuu vielä muutakin tänne. Mutta kertokaapa mielipide, tuliko tuosta hyvä? Ja mitä olisitte tehnyt eri tavalla? Mun mielestä tuo on ainakin ihan riittävän hyvä tämmöiseen autoon.